minä sain 4,5 tonnia selvää rahaa. Ja sitten kun ei ollut aato, niin piti pestä pihaan. Ja soitin lankomiehelle, että tulepa hakemaan, niin lähdetään tuonne kotiin päin kampeamaan. Ja sehän tuntui torin reunaan ja siitä lähdettiin sitten Kurkijärven päin kampeamaan. Ja minä sanoin, että poiketaanpa tuossa Jännevirran kaapassa, että jos ei muuta asiaa, niin punaista maitoa ainakin ostetaan. Myöhän mentiin sinne kaappaan ja siellähän on kaapassa asioimassa tuo Hyvärisen Hannu sinne Jännevirralle. Hannuhan on tuo Ahtisvuoren Eevan velipoika. Ja se siihen aikaan kasvatti noita sikoja. Minä olin jonkun sijaan jo Hannulta ottanut ja minä sanoin Hannulle, että onko sikoja? Hannu sanoi, että on sikoja. Minä sanoin, että nyt lähdetään kuule sian ostoon. Ja niinhän me mentiin sinne Hannun luoksi ja minähän ossoin sian kahtoon Porssaan. Sehän on semmoinen 20 kiloinen, että millä on se persepuoli jo semmoinen, että siitä tulee hyvät kinkut. Minä sanoin, että tuosta ossu kyytiin. Ei kun sikasäkki ja rahat näppiin. Ei mun averias olo oli sitä paksusta tukosta lasti rahaa. 400 markkoa taas maksoi. No, myöhän Opel-kadeettiin siinä hängettiin ja minun tehtävähän oli pelkien paikalla istua siinä ja pitää sikkoa siinä jalkojen välissä tiukasti kiinni, ettei karkoa. Ja lankomies ajoi ja kun lähdettiin ajamaan, niin sinne sijallahan tullut siellä säkissä hirmu hätä. Ja sitten tullut 2 kilainen hätä ja ne tullut siitä säkistä läpi. Ja jos joku on joskus tuoretta sianpaskoa haastanut, niin voi kuvitella, miltä se sisällä aatossa haisee. Myöhän painettiin ikkunalta auki ja peltolle pientä ikkunasta, että pystyttiin olemaan. Ja ei kun pihaan. Ja minä kun nostin mulle sian aatosta poikki emäntä kahtoa, että mitä ihmettä sikaa. Ja lapsethan innostu sitä välittömästi. Ja minä kun kerroin, että tiedättekö, kun Ahtisvuoren ei mun velipoika olisi. Niin lapset sanoo, Martti on sen nimi. Ja yksi päivä se on Martti karannut ja tiedättekö työ sika, kun on semmoinen, että kun se tyrkkee pihanurmikkoon kärsänsä ja laittaa neliköön päälle, niin tulloo muuten joutui viilua. Ja pihaan tuli kaikki kun pommituksen jäljeltä ja minä kun saan sijan sisään ja läksin kaupunkiin ajamaan, niin olin puhumassa puheella, niin koputtaa joku. Eeva Ahtisaari Mäntyniemestä hyvää päivää. Talakkulo-ostilainen. Se kysyy, että mitä sinne Kurkiharju. Minä sanoin, että no sikkoa jahtuuttelin sisään justiinsa. Eli Hannulta ostin sijaa. Ei voi, no meidänkin on Hannulta. Teidän Hannulta. Ja annahan olla, niin myö juteltiin ja näin ja siinä, mutta en hennonnut Eevalle sanoa, että Martti on se sijaan. Nyt sopi kysyä. On sillä eläimiä ollut ja välillä on ollut sikoja ja välillä on villisikoja. Villisijasta olisi ihan omat tarinansa, että se piäisi lehteen. Niin. Viinku oli sen nimi. Savon Sanomissa kirjoitettiin, että Kurkijärvessä nähty villisika. Minä soitin sinne toimitukseen.